Onko se äänitys päällä? Ilmapallo tuli alas, mä laitoin sen tonne. Eikö? No tossa se nyt. Laitoinko sä sen ihan ylös? Joo. Tonne mä sen laitoin. Sitten mä justiin tässä olin, mä sanoin äitille, että ylhäältä kuuluu tällainen. Oho. Ja nyt on ilmapallo tässä näin. Ilmapallo tuli alas. Kyllä täällä vaan on. Nyt kaikki pitäisi kuvaa. No niin, ollaan nyt isossa kyrössä täällä Cafe-kanttorissa. Vähässä kyrössä, anteeksi. Joo, eli täällä on täällä talossa on kuultu askeleita ja mitäs muuta? Tarina kertoo, että on joku vanha asukas ottanut valokuvaa ja valokuvaan on tullut joku hattupäinen mies ja myöhemmin tämä valokuva on löydetty, niin sitä hattupäistä miestä ei siinä enää ole, mutta tämä on semmoinen tarina, mitä ei osata sanoa, pitääkö paikkansa vai Niin. ei. No, eiköhän me oteta selvää kumminkin tänään siitä sitten, jos me saadaan vastauksia sitten jollakin Ghostboxin kautta. Ja tää on sitten toiminut kirjastona, kulkutautisairaalana, kanttorien kotina sekä postina. Ja tää on 1800-luvulta on toiminut kirjasto ja sekä muut nämä. Mutta eri aikoina tietysti, että onko tämä kirjastona ollut sitten ensimmäisenä, siitä ei olla varmoja. Ei mitään tietoa, mutta mä olettaisin, että tämä on ollut sen kanttorin koti. Joo. Mutta en yhtään tiedä missä vaiheessa. Ja sitten täällähän on 1700-luvulta ja 1800-luvulta hirsiä, että tämä on niin kuin eri vuosisadalta nämä hirretkin täällä talossa, että hirsitalo on kyseessä siis. Kyllä. Eikä tää on vissiin siirrettykin, tää talo vissiin. No näin sanottiin, että tämä on niin kuin jostakin tuotu tämä, että onko sitten hirret kannettu tänne vai onko kokonaisena tuotu, en tiedä. Joo, näin. Mutta Kyllä. Mitäs mieltä te olette siitä? Näitte varmaan, no katsojat ei varmaan tiedä siitä videosta, mutta joku kertoi sitä kummitustarinaa tästä talosta, että kirjailija Mikko Karppi. kyllä, juuri se, että valokuvassa olisi ollut joku haamu ja sitten että epäiltiin, että se oli kanttorin haamu. Ja yhtäkkiä se oli hävinnyt kuvista. Joo, myöhemmin kun se valokuva löydettiin uudestaan, niin sitten se oli hävinnyt siitä samasta kuvasta. Kyseinen kuva oli siis sama kuva sen tarinan mukaan. Joo, joka oli sitten kadonnut siitä haamukuva. Joo. Että tässä on todella vähän tietoa tästä talosta. Emme tiedä kuka on kanttori. Ei nimeä, ei tiedetä. Mitään nimiä ei ole missään. Ja edellinen kanttori, joka tässä asui, niin muutti tästä pois tonne kirkolle jonkun matkan päähän. Kyllä. Ja sekin hän sitten menehtyi kuulemien mun mukaan. Joo, kyllä. Mutta ei täällä siis. Näin.
Hyvin vähän on tietoa saatavilla kyllä. Ei ole niin kuin, kauheasti tietoa saatavilla tästä talosta. Mutta jos joku katsojista osaa tietää enemmän tästä historiasta ja jos me saadaan nimiä esimerkiksi tuolla Ghostboxilla, niin jos menee teidän kanssa, jos te tiedätte, että jos menee yksi yhteen, niin se pitää sitten paikkaansa ja me halutaan varmasti se jatkossa sitten myöskin tietää, että Saa laittaa kommenttikenttään. kyllä, että onko se sama henkilö. Esimerkiksi jos me saadaan tietoa joku nimi, joka tulee radion kautta. Niin, tai jos jotain tarinaa tästä tietää tai yleensä historiaa, niin voi kommenttikenttään laittaa. Kyllä, sekä kaikki tämmöiset paranormaalit tapahtumat, jotka liittyy niin kuin tähän taloon. Olisi tosi hienoa, että saataisiin semmoinen oma kuva kasaan tästä talosta, että mitä täällä on ja kuka täällä on ja mitä täällä on tapahtunut ja onko täällä tapahtunut mitään vai onko tää vaan semmoinen henki, joka on hänen kotinsa, joka haluaa olla täällä. Mutta mä luulen, että tää ei ole kyllä mikään semmoinen paha henki, joka täällä on. Ei. Tossahan on kirkko vieressä ja hautausmaa, että Niin, Sieltä voi myös energiaa. joo, kyllä. Kyllä. Se voi olla. Mutta tervetuloa mukaan. Lähdetään tutkimaan tätä paikkaa ja Katsotaan mitä saadaan irti. kyllä, näin teemme. Kiitoksia. Kiitos. No niin, täällä olisi yläkerta ja on vähän vaaralliset nämä portaat, kun ei oikein jalkakaan oikein mennä mahtuu. Mennään ylös käymään. Täällä siis on kuultu askelia täältä yläkerrasta. Taas vaikka tuosta voiks valokuva, mä sammutan tuo ottalampuun. On toinenkin. No niin. Täällä on tämmönen huone. Taas siitäkin valokuvaa tuota. Tuostakin kulmasta. Saadaanko kuvia? Pystytkö sä tulla tuohon ovelle seisomaan, jos mä otan sitä valokuvaa? Olisi tosi hieno. Uskallatko tulla siihen? Ovelle seisomaan. Joo, tää on pihan pilkko pimeätä täällä. No joo. Eiköhän ne kuvat oo otettu ja näin alkuun. Lähdetään jatkaa muilla välineillä.
Mikä sun nimi on? Onko kanttori paikalla? Kenen kodissa ollaan? Terve! Mikä sun nimi on? Sanoiko se Juha? Juha! Vai sanoitko rovasti? Niin. Vai oletko Juha? Kato, yhdenpästä. Hei! Terve! Terve! Ota kunnolla kiinni vaan. Kanttori! Mekin olemme kristittyjä. Oletko sinä rovasti? Okei, sinä olet rovasti siis. Sä voit sanoa myös tähän oman nimesi. Voit puhua. Tuo laite, mikä tuossa Janin kädessä on, niin se on kaiutin ja sen kautta kuuluu sun ääni, jos sä meille puhut. Onko täällä huoneessa kukaan? Ketään? On. Mikä sun nimi on? Saako tulla sinne? Iltaa. Hyvää iltaa. Saako tulla tupihin? Saako tulla peremmälle? Voisitko te sanoa kovemmin, että me kuullaan? Voiko tulla peremmälle? Joo. Voi, kiitos paljon. Kiitoksia. Kuullaan. Onko te vieraanvaraisia? Kuka potkasko joku se ilmapallo sieltä rapposista alas? Kuka se oli? Minä. Kuka on minä? Voitko kertoa nimeä? Mennäänkö ihan tonne? Mennään. Seuraavalle. Seuraavalle. Joku tässä huoneessa veti mua puoleensa. Onko täällä nyt joku? Mikä sun nimi on? Mun nimi on Jarkko. Voitko sä kertoa sun nimestä? Sanoiko se Matti? Ehkä. Sanoi. Jos sä Matti oot rovasti, niin koske tuolta vihreätä palloa, mikä tuolla on. Kiitos. Kiitos. Kääri siellä. Tuutko sä istumaan siihen meidän viereen siihen tuolille? Joo. Voit ottaa kiinni tuosta vihreästä valosta. Pidä sitä kädessä. On se. Siellä on rappusilla nyt taas ilmapallo. Kävisikö sä potkaisee sen alas sieltä? Kävin. Vai sanoit sä käyn? Mä kuulin, että Käyn. kävin vai käyn. Okei. Mä kuulin käyn. Okei.
Jani on? Jani, joo. Jani on tuolla nurkassa. Voitko mennä sinne?